Moi, mä oon Helmi Korhonen, mä oon nuorisoagentti Nuorten palvelu ry:ssä. Nuorten palvelu ry on valtakunnallinen nuorisokasvatusjärjestö, joka on perustettu vuonna 1969. Alun perin meidän järjestö perustettiin sen takia, että itse asiassa kasvatusalan työntekijät ja nuoret ammattilaiset oli huolissaan siitä, että nuorten päihteiden käyttö on lisääntymässä. Eli meidän järjestön juuret on itse asiassa vahvasti ehkäisevässä päihdetyössä. Mutta tänä päivänä meidän toiminta-ajatus on se, että me toimimme sen vuoksi, että nuorilla olisi tilaa ja tukea joka päivä siihen kasvuun, mitä he ovat tekemässä. Meidän toimintaympäristöt on aina määräytynyt sen mukaan, että mitkä on nuorten reviireitä, mitkä on niitä todellisia paikkoja, missä nuoret toimii, missä nuoret elää, ja mitkä on niitä paikkoja, missä nuorten arki kuluu ja mistä se arjen onnellisuus koostuu. Tänä päivänä meidän nuorten reviireitä on itse asiassa aika monenlaisia. Me tehdään toisaalta hyvin perinteistäkin tukihenkilötyötä eri puolilla Pohjois-Savoa tsempparitoimintana, eli koulutetaan vapaaehtoisia tsemppareita niin verkkoon kuin kasvokkainkin tukemaan nuoria tämmöisiin tukiparisuhteisiin. Toisaalta meidän työhön kuuluu sitten tehdä tämmöistä kehittämistyötä. Me toimitaan paljon yhteistyössä kaupallisten toimijoiden kanssa, on ne sitten järjestyksen valvonnan puolella, kauppakeskuksia, liikennemyymälöitä tai toisaalta on ne sitten vaikka kirjastoja tai hiihtokeskuksia. Ja näissä paikoissa me yritetään toimia nuorten edunvalvojina ja parantaa tietyllä tavalla semmoista kohtaamista siinä arjessa olevien aikuisten ja sitten niiden nuorten välillä. Sen lisäksi meidän järjestö tekee myös etsivää nettityötä. Me ollaan itse asiassa ainoa suomalainen taho, joka tekee etsivää nuorisotyötä pelkästään verkkomenetelmänä. Millaista digitaalista nuorisotyötä nuorisoagentti tekee? Voisi sanoa, että siinä on parikin eri asiaa. Yksi iso asia, josta mun työ koostuu, niin on itse asiassa tämmöisestä ohjaustyöstä. Siitä, että mä käyn alakouluilla, yläkouluilla, lukioissa, ammattikouluissa juttelemassa niin nuorten kuin aikuistenkin kanssa siitä, että mitä on nuorten sosiaalisen median käyttö, minkälaisia mahdollisuuksia, minkälaisia vapauksia siihen liittyy. Mutta toinen puoli siitä sitten on semmoista tietynlaista somemaailman hahmottamista ja nuorten ohjaamista siihen, että he toimisivat siinä verkkomaailmassa turvallisesti, muistaisivat sen, että vapauden myötä tulee myös vastuu. Tulee vastuu toimijana, vastuu siitä, että miten me kohdataan muita verkkoympäristöissä tai minkälaisia asioita me halutaan edistää siellä, minkälaisia sisältöjä me jaetaan, koska mä itse ajattelen itse asiassa internet ja kaikki siihen liittyvä sosiaalinen media on meidän kaikkien yhteinen paikka. Semmoinen yhteinen paikka, jossa meillä jokaisella on vapaus toimia, mutta meillä jokaisella on myös vastuu pitää jokaisesta muustakin ihmisestä huolta siinä ympäristössä. Toinen asia, mikä on mun työssä voimakkaasti liittyen niin kuin tämmöiseen digitaaliseen nuorisotyöhön, niin on etsivä nettityö. Niin kuin kerronkin jo, niin etsivä nettityö on siis ihan puhtaasti sitä, että tehdään etsivää nuorisotyötä verkossa. Kohdataan nuoria erilaisissa somepalveluissa, käydään kahdenkeskisiä keskusteluita heidän kanssaan. Ja sitä kautta me lähdetään sitten miettimään sen nuoren kohdalla, että minne se elämänpolku on menossa. Miten tähän pisteeseen on päädytty ja minkälaisia asioita se nuori haluaa tulevaisuudeltaan. Miten me voidaan tukea tai miten joku muu lähiympäristöihminen voisi tukea niihin tavoitteisiin pääsemistä. Eli siinä mielessä voisi ajatellakin, että itse asiassa mulla on 2 asiaa, mitä mä teen digitaalisessa nuorisotyössä. Se, että mä teen sitä ohjaustyötä, mutta toisaalta mä teen sitä dialogityötä. Kun puhutaan digitaalisesta nuorisotyöstä, niin voidaan ajatella, että se koostuu itse asiassa useammasta eri palikasta, tai siis itse asiassa useammasta erilaisesta työmuodosta. Siellä on kohtaamistyötä, siellä on dialogisuutta ja sitten siellä on myös ohjaamistyötä. Ja mä koen itse, että mä teen erityisesti sitä ohjaamistyötä,
joka on sitä mun kouluyhteistyötä. Sitä, kun mä menen pitämään niitä sometunteja ja käyn keskusteluja nuorten kanssa, ohjaan ja annan ehkä niitä tietyllä tavalla neuvoja, että mihin ehkä pitäisi päästä, tai ohjaan sitä ajattelua, tai ohjaan sitä tietoa, että minkälaisia asioita nuoret saa. Jotenkin ohjaaminen me usein ajatellaan, että se on voimakkaasti toiminnallista. Se, että se tähtää johonkin saavutukseen tai johonkin työmuotoon tai muuhun. Että jotenkin se ohjaaminen, mä itse ajattelen, että se sisältää sen, että siinä sen ohjaajan rooli on aika voimakas. Että se ohjaaja ikään kuin vähän valvoo tai junailee sitä, että minne siinä asiassa ollaan menossa. Ja ohjaamistahan tapahtuu tosi monenlaisissa ympäristöissä, niin myös verkkoympäristöissä. Mutta kuitenkin mä jotenkin itse niputan sen koulutyön, missä se sosiaalinen media, netin käyttö ja digitaalinen pelaaminen on niitä pääasioita, niin mä koen, että se on kuitenkin ohjaamistyötä, vaikka me ei ollakaan verkossa niillä tunneilla. Me puhutaan kuitenkin verkkomaailmasta, me tehdään sitä tiettäväksi ja me mietitään, että minkälaisia ilmiöitä niihin liittyy ja minkälaisia mahdollisuuksia se verkon käyttö tarjoaa. Ja jotenkin mun mielestä siinä on se ohjaamisen ydin. Pyritään ohjaamaan johonkin suuntaan, on se sitten toiminta tai ajatusmalli. Ehkä siinä on joku semmoinen kasvatuksellinen tausta-ajatus, voisi sanoa. Semmoinen ajatus siitä, että se aikuinen, joka on ohjaaja, joka on se aktiivinen tilanteen eteenpäin viejä, niin hänellä on ehkä joku tavoite, mihin pyritään pääsemään. On se sitten se, että pyritään leipomaan sinä päivänä sämpylöitä, tai onko se sitten sitä, että pyritään avaamaan joku ajattelussa, että jotenkin nuori lähtisi pohtimaan avoimemminkin sitä, vaikka sitä somen käyttöä. Sitten taas kohtaaminen, niin kohtaaminen on ehkä semmoinen yksittäinen tapahtuma, tai semmoinen satunnainen. Kohtaaminen on sitä, että tavataan kerran tai kahdesti, ehkä jonkun aiheen tiimoilta tai sitten sitä aihetta ei varsinaisesti ole, mutta että se on semmoinen satunnainen yksittäinen tapahtuma jonkun elämässä. Se kohtaaminen voi olla tosi merkityksellinen ja kohtaamisessa voi olla ohjaamisen elementtejä tai sitten se voi olla itse asiassa tosi dialoginen kohtaaminen. Joku yksittäinen kohtaaminen voi muuttaa toisen ihmisen elämän, eli ei se ole todellakaan mitenkään yhdentekevää. Mutta mä itse ajattelen, että aika harvoin mä pääsen sillä tavalla kohtaamaan, jos puhutaan digitaalisesta nuorisotyöstä. Mutta niin kuin sanoin, niin jo tuossa aiemmin niin siitä, että mä koen itse, että mä teen sitä ohjaus- ja dialogisuustyötä. Mun mielestä dialogisuus parhaimmillaan on vuorovaikutuksellinen keskustelu. Semmoinen, missä kumpikaan ei yritä välttämättä edes muuttaa toisen näkökantaa. Se, että siinä käydään jotain aihetta läpi tai kohdataan toinen just semmoisena kuin se toinen on. Annetaan molemmille tilaa olla jotakin mieltä, kuullaan aidosti toista. Ja dialogisuudessa parhaimmillaan niin pyritään myös ymmärtämään se toisen näkökanta. Jotenkin nämä dialogiset vuorovaikutussuhteet, on se sitten yksittäinen kohtaaminen tai on se pitkäkestoinen prosessi, jossa sitä dialogisuutta käydään monta kertaa, niin on semmoinen, että siinä on kaksi ihmistä tasavertaisina. Kummallakaan ei ole sitä ohjausvastuuta, kumpikaan ei ole hallitseva osapuoli, vaan siinä lähdetään tosi tasa-arvoisesta näkökulmasta. Dialogisuus parhaimmillaan toteutuu jokaisena arkipäivänä. Mä uskon, että nuorisotyön kantava voima on dialogisuus. Se, että uskaltaa tietyllä tavalla hypätä sen ohjaaja- tai vastuuroolin ulkopuolelle ja lähtee vaan dialogisuuteen. Kuulemaan toista, näkemään toista ja tuntemaan toista. Ja dialogisuus on oikeasti aika vaativaa. Se on vaativaa kasvokkain, mutta se on vaativaa myös verkossa. Se vaatii sen, että siinä on hirveän auki ja avoin. Että jotenkin uskaltaa riisua itsestään semmoista jotakin ammattiroolia tai uskaltaa riisua itsestään jotain vaatimuksia. Ja se vaatii sen, että molemmat osapuolet on valmiita kohtaamaan ei pelkästään sen toisen ihmisen siinä keskustelussa, vaan myös itsensä.
Koska dialogisessa suhteessa parhaimmillaan molemmat osapuolet oppii ja molemmat osapuolet joutuu kasvamaan. Kyseenalaistamaan jotain semmoista, mitä on ehkä jopa pitänyt perustavanlaatuisena. Kyseenalaistamaan omia arvojaan, kyseenalaistamaan omia näkemyksiään tai ylipäätään niin kuin pohtimaan, että mitä tämä toinen sanoo. Miten mä suhtaudun tähän, mitä tämä toinen ihminen sanoo mulle. Miten se asettuu mun omiin arvoihin, miten se asettuu mun omiin ajatuskulkuihin. Ja parhaimmillaan mä koen, että dialogisuus kasvattaa. Se on niitä hetkiä, jolloin voi oppia. Silloin oppii tosi paljon omasta ammatillisuudestaan ja silloin itse asiassa oppii aivan parhaiten sen nuoren näkökulman ja sen nuoren maailman. Ja voi olla, että siinä dialogisuudessa toinen joutuu ehkä sanottamaan niitä asioita, puhumaan ääneen, että mistä on kyse vaikka tunteiden kohdalla. Mutta se ei poista kuitenkaan sitä siitä dialogisuudesta, että siinä on kaksi ihmistä tasavertaisessa keskustelusuhteessa oppimassa toisiltaan. Siinä näkemykset ei kilpaile, siinä ei yritetä käännyttää toisen mielipiteitä, vaan siinä pyritään vaan ottamaan niistä selvää. Jotenkin tosi avoinna ja auki. Olemaan aika herkkä. Mulle annettiin tähän tämmöinen kysymys pohdittavaksi, että mikä kohtaamisessa, ohjaamisessa tai dialogisuudessa muuttuu, kun se viedään digitaaliseen ympäristöön. Että se rinnakkainasettelu siitä, että on niin kuin live, tämmöinen reaalimaailman kohtaaminen versus sit se, että on tämmöinen digitaalinen verkkovälitteinen kohtaaminen. Ja mä jotenkin lähdin miettimään, että miksi nämä kaksi asiaa aina jotenkin asetetaan vastakkain. Tämä on jotenkin ehkä meistä aikuisista kumpuava käsitys. Se, että jotain perustavanlaatuista muuttuisi silloin, kun väline vaihtuu. Kahvikuppi voi olla väline dialogisuuteen. Dialogisuuteen ei tarvita mitään muuta kuin aikaa ja se oikea asenne. Ja totta kai verkko tuo tiettyjä reunaehtoja. Jotkut asiat mahdollistuu. Esimerkiksi etsivässä nettityössä me on huomattu se, että nuorten on hirveän paljon helpompi kertoa arkoja ja tämmöisiä henkilökohtaisia asioita. Päästään tosi nopeasti, tosi lähelle toista. Päästään jotenkin vähän niin kuin ihon alle nopeammalla työskentelytahdilla. Koska kun etsivässä nettityössä me kirjoitetaan, meillä on useampi nuori linjoilla, mutta me kirjoitetaan kaikki. Ja silloin siinä välineeksi tulee se teksti, tekstuaalinen viestintä. Ja siinä on aina se vaara väärinkäsityksille, joka tietysti estää ja haittaa dialogisuutta, estää ja haittaa ohjaamista tai kohtaamista. Mutta pohjimmiltaan, kun mä lähden miettimään, että mikä ohjaamisessa, kohtaamisessa tai dialogisuudessa muuttuu, niin ei siinä oikeastaan muutu mikään. Kun mä mietin, että verkko tuo niitä reunaehtoja, se on reaaliaikaista tai viiveellistä keskustelua. Se asettaa tiettyjä ongelmia siinä, että mitä voidaan tehdä ihan fyysisesti, mutta sitten se tarjoaa niitä mahdollisuuksia siihen dialogiin. Sen, että jos sä oot näppäimistön takana ja sä itket, niin kukaan ei näe sitä. Kukaan ei näe, että minkälainen mieli sulla on. Sä joudut avaamaan sitä sillä tekstillä. Ja mä itse jotenkin ajattelen, että kysehän on vaan siitä, että meillä on siinä välissä väline. Se muuttaa totta kai sitä dialogisuutta vähän. Ei tule puhuttua toisen päälle. Se on oikeasti hyvä asia. Mutta sitten se totta kai rajoittaa sen, että tietyillä ihmisillä ei siihen verkkovälitteiseen dialogisuuteen ole niin paljon mahdollisuuksia. Ihan jo fyysiset rajoitteet, näkövammat tai muut. Mutta sen lisäksi sitten kirjallinen viestintä. Meillä kaikilla se ei ole niin voimakasta. Mutta mun mielestä on jotenkin hirveän mielenkiintoinen tämä ajatus siitä, että me edelleen rinnastetaan tai jotenkin laitetaan niin kuin itse asiassa vastakkain verkkomaailma ja reaalimaailma. Ja tämä on meidän aikuisten ongelma. Me aikuiset ajatellaan, että on jotenkin olemassa semmoinen
verkkohelmi, joka twiittaa ja somettaa, ja sitten semmoinen livehelmi, joka tulee puhumaan jonnekin luokkaan tai palaveriin. Mutta eihän se mene niin. Mä oon ihan kokonainen ihminen. Ja mä väitän, että ne nuoretkin on ihan samalla lailla kokonaisia ihmisiä. Meidän persoona ei muutu, kun me vaihdetaan välinettä. Tai meidän persoona ei muutu jotenkin sen mukaan, että onko mä kirjoittamassa WhatsAppissa vai onko mä juttelemassa puhelimessa. Enemmän mun persoona ja puhetapa riippuu ihan muusta. Se, että enhän mä nyt tässäkään esimerkiksi kiroile tai kerro mun henkilökohtaisia asioita, koska mä puhun vähän niin kuin kasvottomalle koneelle, vaikka mä tiedän, että te muukkilaiset katsotte tätä. Mutta kuitenkin mulla on se fiilis, että mä puhun kasvottomalle koneelle. Mä puhun yksin tämmöisessä jossain huoneessa kameralle. Mutta mikä musta sitten muuttuu? Musta muuttuu vaan se, että mä oon nyt ammattiroolissa. Se mun rooli itse asiassa määrittää enemmän sitä mun tekemistä kuin se väline. Ja just tämän takia mä mietin, että nuoret itsekin sanoo, että ei ole olemassa mitään verkkomaailmaa ja live-maailmaa. Että joo, totta kai ne toimii vähän eri tavalla, mutta ne on sitä mieltä, että ne on sama asia. Verkko tarjoaa sen, että jotkut ystävyyssuhteet voi kehittyä syvemmiksi. Ne tuo jotain semmoisia uusia kerroksia niihin tilanteisiin. Et verkkomaailma täydentää jotain reaalimaailman vuorovaikutustilannetta. Hyvänä esimerkkinä vaikka semmoinen, että jos nuoret istuu jossain kahvilassa ja näyttää siltä, että kaikki vaan hakkaa puhelimia, että ne ei keskustele keskenään. Kunnes yksi niistä nuorista nostaa päätä ja sanoo, että mitä sä tarkoitit tolla? No oota, mä vastaan sulle, ja ne jatkaa edelleen niiden puhelimien hakkaamista. Todellisuudessa ne on siis fyysisesti livenä läsnä toisilleen, mutta ne voi olla samanaikaisesti läsnä myös verkkomaailmassa. Ja siitä tulee se kerroksellisuus, niitä näkymättömiä kerroksia, joita verkkomaailma vaan lisää siihen vuorovaikutukseen. Mutta sitten jos me vertaan dialogisuus kasvokkain nuoren kanssa ja dialogisuus niin, että mulla on joku väline, se verkko siinä välissä, niin samat asiat se vaatii multa se dialogi. Se vaatii multa aikaa, se vaatii multa herkkyyttä, se vaatii multa sitä kohtaamisen taitoa ja sitä, että mä oon läsnä. Sitä, että mä kuuntelen, sitä, että ylipäätään me ollaan yhdessä siinä tilanteessa. Että mä en aseta itseäni sen nuoren yläpuolelle tai sano, että sä oot väärässä, vaan että mä aidosti kohtaan sen nuoren, mä aidosti käyn sitä dialogia. En yritä muuttaa häntä, vaan haluan vaan kuulla, mitä hän on mieltä. Ja parhaimmillaan me opitaan toisiltamme. Mikä siinä siis muuttuu? Musta on jotenkin hassua. Eihän siinä muutu mikään muu kuin väline. Onhan biljardin pelaaminen nuoren kanssa ihan eri asia, kuin lähtee viikoksi Lappiin. Mutta molemmat on välineitä. Biljardi on väline siihen, että voidaan lähteä keskustelemaan nuoren kanssa. Ja se Lapin reissu on samalla lailla myös väline siihen, että voidaan jutella sen nuoren kanssa. Samalla lailla dialogisuudessa ja kohtaamisessa se verkko on vaan väline. Pitää tiedostaa se, että mitä rajoitteita se tuo mukanaan, mitkä on ne vuorovaikutuksen perusmekanismit, jotka muuttuu, koska onhan verkko ja teksti helposti kylmempi väline. Sä et näe, mitä toinen miettii, tai sä et pysty sillä tavalla reagoimaan siihen. Mutta jotenkin siinä on kuitenkin ydintä se kohtaaminen. Jos sä oot hyvä dialogisuudessa, nuorten ohjaamisessa ja kohtaamisessa reaalimaailmassa, niin mä itse ajattelen, että se ainoa paketti, minkä sä siihen ammatillisuuteen tarvitset, niin on vaan se verkko, se väline. Samalla lailla, kun me mennään kiipeilykurssille, niin mennään sitten sinne NSATK-kurssille. Opetellaan, miten ne välineet toimii ja ymmärretään niiden perusluonnetta. Mutta ei se itse dialogisuus muutu. Ei se kohtaaminen. Ei se suhde, minkä sä luot siihen nuoreen sillä hetkellä. Mä lähdin miettimään, että olisiko mulla jotain käytännön konkreettista esimerkkiä dialogisuudesta verkkoympäristössä nuoren kanssa. Ja mulle tulee yksi tarina mieleen. Tästä on jo tosi kauan aikaa. Meillä oli yksi sellainen nuori, joka kävi aika paljonkin juttelemassa meidän kanssa.
Tämä oli sitä aikaa, kun mä olin vasta vähän aikaa sitten aloittanut nuorten palvelu ry:ssä, eli vuosi on ollut varmaan 2012 tai jotain semmoista. Ja mä muistan, että se nuori oli jutellut yhden toisen meidän työntekijän kanssa aiemmin tosi paljon. Ja sitten oli niitä ensimmäisiä kertoja, kun mä juttelin sen nuoren kanssa. Ja mä muistan, että se ensimmäinen kerta, kun me juteltiin, niin jotenkin ensimmäinen tunti tai puolitoista, niin se tuntui jotenkin semmoiselta vaikealta se keskustelu. Että aina kun tietyllä tavalla mä kysyin siltä nuorelta jotain, niin se nuori oli se, että no ihan sama tai en mä tiedä tai miksi sä kysyt tota ja miksi sä kysyt tolleen. Koska totta kai mun tapa keskustella oli erilainen kuin mun työkaverin. Tätä työtä tehdään kuitenkin loppujen lopuksi omalla persoonalla. On se väline mikä tahansa. Mutta se, että mä muistan, että kun se sitten jotenkin kulminoitu se keskustelu siihen, että kun mä kysyin jonkun kysymyksen sieltä nuorelta, ja sitten se nuori vaan niinku yhtäkkiä tiuskas mulle siellä tekstillä, että ihan samaa mitä mä vastaan, että nyt sä vaan haluat, että mä vastaan näin, niin sä voisit sanoa mulle, että noin. Ja sitten mä niinku pysähdyin siinä ja mä mietin, että ei mulle tullut mieleenkään. Ja sitten mä kirjoitin sille nuorelle, että hei, tiedätkö mitä, että mulle ei tullut mieleenkään, että sä vastaisit sillä tavalla. Ja jos sä olisitkin vastannut noin, kun sä ehdotit, niin en mä olisi sanonut noin, kun sä ajattelit mun sanovan takaisin. Mä olisin itse asiassa vastannut näin. Ja se nuori sanoi mulle, että mulla on jotenkin sellainen ajatus, tai mä koen nyt, että sä haluat jonkun tietyn vastauksen, että sulla on niinku semmoinen ajatus siitä, mihin tämä keskustelu menee. Jotenkin se havahdutti mut. Mä sanoin sille nuorelle ihan suoraan, että tiedätkö mitä, että ei mulla ole käsikirjoitusta. Että voi vitsit, kun meillä olisikin dialogisuuteen käsikirjoitus. Että nuori sanoo asian A, niin vastataan kohta 1 tai 2. Nuori sanoo asian B, niin me vastataan kohta 4 tai 5. Mutta eihän meillä ole ikinä dialogisessa suhteessa mitään semmoista käsikirjoitusta tai manuaalia, mistä me voidaan selata, että näin sä vastaat tähän kysymykseen. Ja sitten mä sanoin sille nuorelle siitä, että ei mulla oo. Että mä ihan oikeasti mä vaan haluan niinku kuulla, että mitä sä oot mieltä. Ja me juteltiin vähän siitä, että miten se fiilis on voinut tulla. Ja se nuori itsekin sanoi sitä, että totta kai hänellä on vaikeuksia luottaa muuhun vielä, koska me ei oltu juteltu juurikaan. Että se taisi olla meidän toinen keskustelu tai ensimmäinen keskustelu. Ihan niitä ekoja kertoja kuitenkin. Me ei vielä tunnettu toisiamme. Me ei vielä tiedetty toistamme keskustelutapaa. Vähän semmoista tutustumisvaihetta. Ja sitten mä muistan, että me todettiin sen nuoren kanssa sitten, että hei ihan oikeasti, että me ollaan yhdessä siinä keskustelussa. Että ei mulla ole mitään valmiita vastauksia. Ja että mulla on vaan tapana kysyä tosi paljon. Että se vaan kuuluu jotenkin mun tapaan olla dialogissa, se, että mä kysyn paljon. Ja kyselen, että miten se nuori itse ajattelee, tai mitä siitä voisi seurata, tai muuta. Koska se on mun tapa sanottaa sitä nuoren maailmaa, se kyseleminen. Ja jotenkin siinä mä muistan, että mä ajattelin, että okei, tätä on kunnon dialogi. Että se, että me jouduttiin stoppaamaan se tilanne ja toteamaan, että meillä on molemmilla jotenkin ehkä semmoinen tietyllä tapaa, että se nuori ajattelee, että mulla on tietty agenda tai jotenkin tietty päämäärä, mihin mä haluan siinä keskustelussa. Mä joudun myös kyseenalaistamaan sen oman tapani, että miten mä olin keskustellut. Että olinko mä ahdistanut sen nuoren nurkkaan niillä kysymyksillä. Tai tuliko musta jotenkin liian ohjaajamainen, eli että se vaikutti siltä, että mulla on jotenkin semmoinen hallitseva osa siinä keskustelussa, tai jotenkin piilokasvatuksellinen ajatus siellä takana, vaikka ei mulla semmoista ollutkaan. Ja jotenkin mä muistan sitten sen jälkeen meillä oli ihan älyttömän hyviä keskusteluita, kun me saatiin jotenkin purettua se. Ja mä muistan, että toi oli ehkä semmoinen kohtaaminen, joka alussa ei sujunut ihan niin kuin Strömsössä, ei mennyt ihan putkea alusta lähtien, mutta sitten siinä tuli se yksi pysäyttävä kohta, jonka jälkeen itse asiassa siitä muodostui hirveän hyvä dialogi, jossa me kuultiin toisiamme ja jossa me aina pystyttiin niin kuin miettimään sitä, että miten me ajatellaan näistä asioista. Ja ylipäätään mä opin sen nuoren kautta tosi paljon niistä kysymyksistä, mitkä hänelle oli ajankohtaisia, niin mä opin niistä yleisesti ottaen. Mä sain tosi hyviä kirjavinkkejä ja kaikkea muuta, joihin mä sitten tutustuin, jotka auttoi mua ammatillisesti myös myöhemminkin tosi paljon. Mutta tähän se dialogisuus on.
jotenkin, että se menee välillä jumiin, ja silloin siinä osittain voi olla syynä se väline, se verkko tai tekstuaalinen vuorovaikutus tai se, että verkossa joskus tehdään ei-reaaliaikaista. Sä lähetät tänään viestiä, nuori vastaa vasta seuraavana päivänä. Niin ne on niitä reunaehtoja. Ne on niitä, jotka voi johtaa tietyllä tavalla semmoisiin pieniin solmukohtiin ja ongelmiin, mutta kaikista niistä päästään yli sillä, että ollaan aidosti dialogissa. Sillä, että aidosti kohdataan ja kuunnellaan toista. Koska se on se, mihin me tähdätään tässä kaikessa. Summa summarum. Ei mulla jotenkin ole mitään sen kummallisempaa sanottavaa kuin se, että unohdetaan jotenkin se ajatus, että digitaalinen nuorisotyö olisi jotenkin niin käsittämättömän omituista ja erikoista ja outoa teoreettisesti, kun kyseessähän se koostuu 2 teoriasta. Siitä kohtaamisesta ja dialogisuudesta ja sitten siitä välineen teoriasta. Ja kun me laitetaan nämä 2 yhteen, niin me saadaan parhaimmillaan dialogisuutta digitaalisessa nuorisotyössä.